I strongly believe Albert's research must stop. Light! We can't build the future on your empty optimism. Shut up, Boyle. Say what you will. I cannot agree to this. Please listen. No, you listen to this. At every turn, you've ignorantly blocked my research. Mr. Wiley, control yourself. I see the committee is in agreement. And so, the department chooses Thomas Light's research into robots with independent thought. Thank you, everyone. Why? Why are you fools so blind? One day, Light. One day the world will know I was right all along. Bad memories make the worst dreams. A genius of my caliber needs sleep to keep his brain in gear. Wait. Pidän miten hyvää tuo Pailin yöasuja sänky on. Jotenkin niin tyhmästi. Now I'll show you light! Et sellainen. Et tietyllä tasolla, että no ainakin ääninäyttely näissä alkaa olemaan kohilla, että ei ole samaa tasoa, mutta se, että ei kuitenkaan mitään animutoikaat siinä, että vähän mielenkiintoinen sinällä, että vaan masina sitten pitää enemmän rahaa laittaa, niin eihän nyt sellaista. Pikkasen tässä just näyttää, että puoli tuntia yrittäjät ja minun on päässyt ekaakaan kenttä, että mulla on kirjaimista ollut nämä kaikki. Ja se, että vielä yksi asia, mikä heti tässä alkuun inhoittaa, että tälleen lauantaina tätä, että minä olisin halunnut aiemmin aloittaa tätä pelaamaan. Minä osoittaisin sormen, mutta tuossa on, pääsenkö minä? En minä pääse. Mutta tuossa parts-osion kohdalla ylärivin kolmas tuo pultti, mikä hohtaa. Niin sen saa ostettua kaupasta vaan lauantaisin. Niin se, kun me alkuviikosta aloitin, niin mulla ei ollut mitään haju, mitkä osa näistä triggereistä, mitä saa. Niin on niinku tavallaan niin naurettavia, että ei vaan mitenkään jaksanut. Ja sitten niinku mulla tästä main-savestakin niinku puuttuu vielä osia. Et toinen, että mun pitää käyttää niinku mun ase-energioista kai 20 kertaa tai jotain. Ja sitten toinen, että mun pitää saada tietty määrä game-overeita. Eli todennäköisesti tällä talouksessa me tuun unlockkaamaan sen. Mut muistaakseni se game-overeittenkin määrä oli ihan niinku naurettava. Onkohan se, kun me aloitan uuden peli? Oi. Missä mä oon nähnyt sen hard difficultyn sitten? En tiedä. Mut joo, tää superhero mode on niin naurettavan tuntun, ettei sitä en todellakaan striimaa. Että mietit just jollain, no okei. Okay. Ehkä newcomeri ei kuitenkaan, ehkä kasuaalilla pelata tää peli, että kuitenkaan ei sitten mene ihan hirveen pitkä, että tietysti riippuu siitä, miten paljon pitääkö mitä poltteja grindata, että tossa normaalissakin niitten drop rateit on vähän niin ja näin aina välillä, niin joihinkin tavaroihin pitää, mutta tietysti nyt kun me ostan niitä suurimmassa, me ei tiedä mitä, en tarvitse kuitenkaan. Mut mä oon jaaritellut varmaan tarpeeksi, niin ruvetaan pahellaamaan iheessään, että hyvin paljon tuun taas olemaan sitä, että ohjanpohjainen peli, niin yksinkertaisesti, että hyvin vähän tälleen pelaamisen aikana kuitenkaan halua. Mä oon täällä kuitenkin sen verran lämpimät kelit olleet vielä hiostavan, mulla on pöytätuuletti tossa puhaltamassa, niin siitäkin sitten varmaan tulee semmoista surinaa läpi te. Ne ihan koko aikaa. Plus sitten samalla kuitenkin taas loppuu vaan kädet, kun on molemmat ohjaamissa kiinni ja sitten pustotalkilla pitää, niin kuitenkin se perinteinen sama käytäntö kuin muissakin Megamanissa. Et hyvin paljon tätä tekstiä tulee vaan, niin
juteltua sitten niinku puhtaasti välissä muuten. All systems nominal. You're in great shape, Blockman. All thanks to you, Doc. You built me rock solid. Well, I can hear the construction yard calling. Block out! Good luck out there. Roll, how many checkups are left? Let's see. We just finished with Blockman. That leaves Torchman, Acidman, Impactman, Bounceman, Fuseman, Tundraman, and Blastman. Just 7 to go. Oh, brother, there's no end to them. Doc, how about giving your favorite assistant a break? I don't need a break, Otto. You know, for a robot, you sure do complain a lot. Now let's crank it up a gear. Oh, I ain't a machine. I mean, I am, but still. Mr. Torchman, please proceed to the... Oh, earthquake! What on earth? Roll, Otto, hurry to me! Splendid to see you again, Light. Wily! Doctor, what's going on? Stand back, everyone. I'll handle this. Mega Man! This is no time for your heroics. I've simply come to give Dr. Light a message. Then kindly be quick about it. Of course. You see, I recalled some old research. The very invention you so coldly crushed when we were students together. Or has your memory failed you? Our university days. A device. It can't be. Oh, but it can. Your objections wouldn't stifle me forever. I have perfected my design. And now we'll see who was right all along. Dr. Light, what's the ruckus? Perfect timing. The lot of you will make excellent test subjects. Wow! Who are you calling a test subject? Quickly! You must all run and hide! Too late! Speed gear! My robots! Over here, Light! That speed! What have you done? Dang it! Nobody blocks Blockman! Let those robots go, Dr. Wily! I have heitä a harjalla. Idea. At last the world will bow down to the genius of Dr. Wily! Doctor, I'll go after Wily. Wait, Mega Man! Wily's invention is called the Double Gear System. It's designed to push robots far beyond their normal strength and speed. If he really has completed it, I'm afraid you won't stand a chance. But we can't just let him get away! Mega Man, I can tell you won't be stopped. Very well. This is the prototype double gear system that Wily developed back at Robot University. If I install this into your circuits, you may be able to stop him. But it's dangerous. Double gear places great strain on robot systems. I can take it, Doctor. I want to do this, no matter the cost. Hook me up! As you wish. The installation will take some time. There's a lot of work to do. The double gear system is fully installed. Mega Man, rise and shine! Go get him, Mega Buddy! And remember, your old pal Otto is here to help out! Mega Man, that dirty Wily won't know what hit him! Mega Man, you're doing a noble thing. Be careful out there. Doctor, roll. Otto. I'll be back soon. Tää on tavallaan harmittava puoli, että tässä on niin paljon tätä
ääninäytä, että joku teki homma, että ei voi kesken kaiken niin kuin kommentoida asioita. Niin moneen asiaan nyt kiinnitti tässä, kun jäi kuuntelee oikeasti. Ensinnäkin se, että yhdessä ruudussa vaan saamarin labratakkeja tasaa eri väreissä myös tyylikästä. Mutta se idea siinä, kaikki mahdollinen teknologia on selitetty, mutta koska ei oikein ollut selkoa, miten Dr. Wildin kapsuli niin kuin vaan nousee ilmaan ja laskeutuu takas. Koska jos se olisi jotain sähkömagneettista verkkoa, niin se ehkä luulisi näkyvän. Ehkä, en tiedä. Tai no eihän tietysti sähkömagnetismi näykään, mutta vähän idea siinä. Kahotaan nyt näin läpi, vaikka nyt osaan. Aha, eetä. Joo, ei, ohjaan, kiitos. Mut joo, just pahemmitta toi topologi-systeemi, niin mä en oo tota pinch-moodia käyttää koskaan, koska se ei yleensä anna tarpeeksi tää tamake-outputtia, mitä sit tarvitsisit. Ja se, että kun se on niin lyhyt aika, ja sitten sen jälkeen se on käytössä ammut yksi pellettejä, niin ei sillä tee oikein mitään. Ja se on niin hidas kuitenkin aina saada. Mitäs muuta siellä olikaan? Niin, no eikä tossa oikein katsinissa paljon muuta ollut, että sinällään huvittaa, että ne tulee tuolta Megamanin just siellä, että household robotiksi, niin kuin se vähän niin kuin avustajana alun perin olikin tarkoitus. Roll valittaa, että auto on valittaa liikaa. Vähän ironista siitä, että toinen valittaa siitä, että toinen valittaa liikaa. Niin, eikö se ole kuitenkin, että Dr. Light antoi näitä vapaa-ajattelua, niin kai ne silloin saavat valittaa, ha? Koska jos robotilla on vapaa tahto, niin tietystihän ne on ollut kaikki työsopimukset ja muuta. Make sense. Mä eipä mainita poltteja yhtä. Nyt käydään. Ah, Mega Man! I've made a breakthrough! I can now create new items for you. Well, good for you. Okay, Mega. What'll it be? Yo, Mega! Can I interest you in some parts? Joo, täällä se on. Mut joo, tosiaankin, niin varmaan nyt kun lauantaikin, nää tuotteet on alennuksessa myös. Et, en tiedä, se kaikki vaikutti siihen. Mut, lähetään nyt pelaamaan, ollaan tarpeeksi tätä tarinaa käyty läpi. Niin sanotusti toiminnan aika. Aha, sä niinku saat 5 elämää tällä vähän helpommalla tasolla. Damn. No tää helpottaa sitten paljon.
Näköjään tekee myös paljon vähemmän damagea. Noilla ne pieni pellettejä. Tiesitte sitten jossain vaiheessa me unohan kahtoo, mistä nuo palikat tulee. Näköjään tossakin kohdassa on ollut vähemmän vihollisia kuin normaalissa moodissa. Ouvaus antaa bossinkin edessä vielä helaa. Ei tää kuitenkaan niin paljon, että droppien määrä sama... Vihoiset ottaa saman verran damakee. Yeah.
already! You blockhead! No joo, nää tekee paljon vähemmän damagea. Mut sen takia tuossa selvisi tuossa Blockmanin powerformissa, että niinhän me vaikka sen läpsäytyksen aikana hypätä. Mun pitää seistä siinä nurkassa. Huhhuh. Onkohan se just tänä aamuna kiromaan sitä tapellessa, että en tota voi väistää ollenkaan tietyssä kohdassa, että vaikka me hyppääkin reunassa. Joo. No, tässä nyt ei mene sitten pitkään. Mut joo, mä oon tosiaankin niin pelannut näitä kenttiä niinku uudelleen ja uudelleen läpi. Mut joo, toi on ihan mukava, että saa näitä pari sataa. Ostetaan heti ekana energy balanceri. Pomma seuraavaksi säästää näihin kahteen. Tosi semmonen tuli, että tässä nyt ei välttämättä niin paljon polteillakaan väliä, kun ottaa huomioon, miten vähän ne tekee damagea. Tarvitsee vähän one uppeja ostaa. Okay, Mega. Mut, eteenpäin. Yeah!
Nähä, vähän lipsahti on näköjään ote. Ja on näköjään siinä onkin se checkpointti. Näyttää, että yhtä vähän tai yhtä paljon ottaa bossitkin damakeen noista heikkouksista, että se on vaan just, että hivenen vähemmän vihollisia, se otat tyyliin puolet vähemmän damakeen. Enemmän checkpointteja, enemmän elämiä. Että ei tää sinällään kuitenkaan, jos sulla ei ole kentistä kokemusta, se vaan tarkoittaa, että sä voit niinku yrittää uudelleen ja uudelleen. Ehkä tietysti nuo checkpointit sitten vaikuttaisi aika paljon. Mut joo, jos en tosiaankaan sanonut aiemmin, niin tää todella hyvä, että sä voit kokeilla näitä aseita tuolla vapaasti. Pikku hetki, pitää katsella vähän, joo. Kannan riittää. Megaman! Okei, Mega! Yo, Mega! Can I interest you in some parts? Toki on hyvä. Sure this is what you want, buddy? Yes. And there you have it! Part complete! Noin, sekin on ostettu, ei haittaa, vaikka nyt jatkaa sitten. Mut joo, tää on tekstin jotain, no okei, se toinen on sitä superhiomoa, minun päässyt edes alkuunkaan kunnolla, niin tää on vasta toka runi oikeesti, niin melkein eka playthrough. Tämä on ollut vähän näissä kulmahypyissä innoittava. Kun just, että kun tää on vähän tämmöstä mekee 2,5D-grafiikkoja, niin tossa on vähän vaikee ainakin ihellä hahmottaa, niin missä se reuna menee, että mihin se asti se voit kävellä. Et niinku, okei, onhan tässäkin sama kuin näissä klassissa Megamanissa, se voit yhdellä jalaa seistä niinku todella reunassa.
I like to spike! Impact! Don't move! Activation engage! There's no escape! Slam attack! There's no escape! Impact! Mä vähän antaa kyllä tavallaan ongelmia vielä, että sen toi powerwormi on semmonen, että vaikea löytää semmoista kunnoista kohtaa, koska se menee liian nurkkaan, niin siihen nalkitat itsesi liian helposti.
Et speedgearillä tuota helposti pääsee. Joo, menetään selkeästi paljon nopeammin kuin ekalla kerralla. Reactor's running unusually well today. We can create items for fewer bolts than usual. Niin joo, näkyy aika paljon tuo auto, tuo tavara sitten. This is what you want, buddy? And there you have it! Hey now, don't get greedy! You can't carry any more of those. Sure, this is what you want, buddy? And there you have it! Part complete! Sure, this is what you want, buddy? And there you have it! Part complete! Sure, this is what you want, buddy? And there you have it! Part complete! Okay, Mega. Onko tällä muuta, mitä me haluamme? No, kertaakaan näitä supercardia edes käyttänyt. Yo, Mega! Can I interest you in some parts? Okay, Mega. Joka pahemmin. Kun ollaan pari kertaa vielä piikkeihin, saa se piikkisuoja sitten. Niin. Niin on ohittu potiin. Ja no, samapa se, että se mainostaa Oseriin. Niin perinteisen tapa ei voi kuvaa kehu tämänkin pelin soundtrackin. Ah!
Plus jos minä pitäisin tässä niin tätä koko ajan pustotalkkiin niin päällä poissa. Niin tuo vaan kuulisit, kun minä spämmään täällä ampumisnäppäintä, niin ehkä parempi, ettei sitä kuule. Väliin on tässä pallojen hitboxit on, tai hitboxit on sellaisia, että saa päätä raapia. Well. Näköjään jotain haittaa siitä, että tulee enemmän polttitoppeja, niin tuu tarpeeksi ase-energiaa. Nyt sanon kyllä vähän PS:ää tossa, että päättää vaihtaa sitä kimpoamiskulmaa kesken kaiken. Ai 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 ai. 0/10 peli. Kun se on hyvä just tossa loppupäässä kuitenkin, kun pelasin sen eka runin läpi, niin siinä saa tavaran, millä niinku tulee, että sulla on loputtomasti ase-energiaa. Niin se on hyvä sitten, että kun tottuu niitten kanssa pelaamaan, niin mikä tässä meidän tämän kentän vatolla, mikä pile driverilla kokonaan tyyliin läpi, tai aika montakin, kun se on ihan vaan nopeinta sillä. Doctor, is something wrong? The double gear system.
It was so very long ago. It was on that day, Wily and I had our falling out. He quite literally threw a wrench in our gears. We were students then, each pursuing robotics research in our own way. Each of us was passionate about forging the way ahead. To a future where humans and robots might live together in harmony. By giving robots independent thought, they can be true partners to humankind at last. Naive as always. Even robots that think for themselves will never be anything more than tools. But with unstoppable power, insurmountable speed, it's only when we build robots with the power to outdo humans that people will truly accept robots for what they are. And with my double gear system, we can make that dream a reality. With this installed, any robot can instantly become a hero. However, I was strongly opposed to Wily's ideas and research. The double gear system, it puts an incredible strain on the robots that use it. And if it fell into the wrong hands, it could be used to cause terrible harm. At the time, a committee was convened, and Wily's research was cancelled in favor of my independent thought research. Wily never forgave me. Huomasin nyt vasta, että tuolla on joku kanankoipi mikrossa. Häiritti ihan liikaa. How ironic. But my efforts to quench Wily's hot-headedness before it led him astray only ended up fueling the fire. Doctor, I never knew. If only I'd shown him there was a way to work together instead of just telling him that he was wrong. Maybe we'd still be friends. Tuskin. A way to work together. Even the double gear system can be a tool for good, if used properly. But using it properly requires proper judgment. Wily's dream of developing technology to make any robot into a hero could become reality if used by you. I'm trusting you, Mega Man. Oh, I almost forgot something very important. I've just finished giving Rush a good tune-up. He's all ready to head out with you. Rush! Rush, help Mega Man and keep him safe. Be a good boy now. We've got this, Rush. Okay, let's go! Hyvä tollanen. Joo, ei tarvitse sillä niin vähän käyttöä tässä pelissä. Harmissa sinällä. Mut hyvä sille. Joo, mulla on hirveesti epäilyksiä. Mitä jos mä olisin tehnyt näin? Mitä jos mä olisin tehnyt noin? Kuulostaa semmoista perusihmisen epäilyksiltä. Ja sitten, by the way, your robotic top can fly now. Sure this is what you want, buddy? And there you have it. Sure this is what you want, buddy? And there you have it. Part complete. Tätä ei osteta, se on karmee. Okay, Mega, what'll it be? Are you sure? Ta-da! Are you sure? Are you sure? Ta-da! Are you sure? Ta-da! All right. Are you sure? Are you sure? Ta-da! Are you sure? Ta-da! All ready. Good luck out there, Mega. Niin sitten toinen. Tuossa on pari otteeseen näytetty, minkä kokoinen se doppelgear-systeemi on. Niinku, minne se mahtuu? Tää kuulostaa niin pahalta, mutta minne se mahtuu Megamanin sisällä? Tää varmaan, teko ei tässä taito olla. Koska, minkä sen vertaa? Joo joo, kiitos Dr. Wily. Mutta idea siinä, Dr. Wily, Dr. Light, kun se hän piti, se niinku meni häneen tyyli olkapäästä olkapäähän. Hän kuitenkin aika, vaikea sanoa, kuitenkin semmonen tukeva henkilö kyseessä. Voiko noin edes sanoa videopelihahmostakaan.
Niin ideettä se, että se on sen kokoinen ja sitten siellä kuitenkin korkeutta ja syvyyttäkin sen verran. Että se on niin kuin näytti joltain kakkosnelosen lankulta. Niin miten se mahtuu Megamanin sisälle? Näitä tärkeitä kysymyksiä. Mut joo. Vähän tulen tarinan kannalta just, että tää on niin kuin enemmänkin tämmöstä... Just, että tää niinku sama minne väliin tän heittää niinku pelisarjasta kuitenkin tapahtuu, koska tässä ei, mitä mie tiedän, ei oo Protomanista mitään tietoa. Basista ei oo mitään tietoa. Et just, että mihin tää niinku sitten menee tässä pelisarja niinku sisällä. Tuo on helposti mun suosikki minibossista ihan vaan tuon tyylin takia. Huvittavaa, miten hällä väliä meni, että tää pelaa, niin vähän damagea ottaa.
I recognize that voltage. Prepare to diode. Fusion. Tää on varmaan mun hitain tappelu ikinä. Fusemania vastaan. Melkein sanon Voltmaniksi. Mut joo, täytyy vielä musiikista sen verran puhua. Just se idea siinä, että okei. Muistaakseni silloin kun tää tuli, niin jonkin verran porukka kuitenkin ei pitänyt tästä, että Megaman ainakin klassinen aina ollut semmonen rocki ja ehkä hivenen jopa metallinkin suuntaan. Niin nyt kun tää enemmän tämmöstä elektromusaa, niin just tuossa pelatessa aiemmin niin pohin kuitenkin, että niin. Eihän nää kappaleet on Megamanin kappaleita, nää on niinku noitten robottipostien teemoja. Nyt tekee vähän järkeä, että ne on erilaisia. Mutta on tässä kuitenkin enemmän semmonen synteettinen vibaa kai. Ostetaan näitä kaikki, koska mulla on ihan liikaa jo poltteja. Jeesus viekö, jos mä olisin saanut se oikeesti ekassa runissa, niin mä olisin ostanut kaiken kerrallaan. Yo, Mega! Sure this is what you want? And there you have it! Part complete! The reactor's running unusually. Okay, Mega. Yo, Mega! Can I interest you in some parts? Okay, Mega. Are you sure? Ta-da! Are you sure? Ta-da! Are you sure? Ta-da! Are you sure? Ta-da! Are you sure? Looks like... Are you sure? Ta-da! Are you sure? Ta-da! Are you sure? Ta-da! Are you sure? Are you sure? Ta-da! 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 No joo, ehkä me vähän aliarvoin tän, miten helpoksi tää peli menee sitten täällä, että olen ihan hyvin kerkeä tänään, etteikö sitä into kestää, niin... No, kahota, tiedän erään bossi, joka vieläkin vituttaa pelata, niin on pelannut. Tarkoitukseni kuolema.
Hyvä, minun vieläkään normaali runissa edes saanut tota vanappia tota kerätty, vaikka muutama kerta tullut pelattu. Aina me kolahan tolle, että tipu alemmalle tasolle. You're skating on thin ice. Dodge if you can. Elegance. Dodge if you can. Don't blink. Over. Shattered. Okei, ehkä nämä bossit myös ei ole immuuneja tässä niiden speed- tai power-kierissä. Tai sitten niitä pystyy me vaan niin huonosti aina välillä osun noihin. Mut joo. Ei kyllä paljon, että just pohtiin. Okay, Mega. Joo, kiitos. Onko täällä mitään? Ei. Vaan pitää vielä pari kertaa kuolla piikeihin, että se Spike Protectorikaan edes tulee. Ja käyttää vaan enemmän tota kierisysteemiä, niin saa sitten niitä kuulanteja vastaavaa. Yeah!
here! Speed up! Speed gear! Speed up! Speed gear! En kerran power-uppaa. Now prove yourself! Prepare yourself to feel the heat! Torch Jutsu! Hi, hi, hi! Hey! Defend yourself! True power! Heat! More training! Yep. Yleensä ne bossit, jotka voi hoitaa niillä äpiliteillä, mitkä iskee koko ruutuun, on varmaan helpompi tässä sarjassa. Mut kun aina niissäkin pitää sitten osata tavallaan rytmittää se, että sieppä mä liian aikaisin niitä hyökkäyksiä. Ja teki sitten tuossa power-kierissä, niin siinä on kuitenkin se oma aikarajansa. Mut joo, nää on ihan mielenkiintoisia ylipäätänsä ne skillit, että ei enää kuitenkaan niin mitenkään hirveen erikoisia oo. Pikin 6 tonnia. Mutta loppuu jo ostettavat täällä. Ehkä mä en enää pidä sitä. Right, se olisi jo Blastman heti. Se on mennyt paljon nopeammin kuin oletin. Thank you.
Retaliate or detonate? What's wrong? Don't be a dud! Blow your sky! Hey, heads up! No! Hey! Yeah! Hey! On explode! Hey! Hey! Flash in the pan! Jos pitää sanoa millä heikkouksilla, niin tää Blast on vaan yksinkertaisesti heikko. Koska onko me kerran nähnyt, kun se on vaan mennyt power-vaiheeseen. Ja senkin pystyy täysin kontteroimaan vaan tällä Torch Flameillä. Mä en itse asiassa muista sen nimeä. Niin vähän kiinnittää huomiota. Et se on vähän niinku inhottava ase käyttää normaalisti, sun pitää ruveta laskemaan samari matemaattisia kulmia kun käyttää, että se ampuu oikeassa kulmassa. Tää Jimpom voisi olla ihan hyvä, ainakin katsiinia. Otto, do you have any idea where Wily's gone to? Käyn hakee lisää juotamaan. He's totally vanished, Mega Buddy! Maybe he decided to turn tail and run! Huh? What is it, Otto? There's someone hijacking our signal! Could it be? Indeed it could! My genius neither runs nor hides! Wily! Light, and you, Mega Man! How dare you use my double gear system! Now you've crossed the line, I'll turn you into scrap myself! I'm at point E1685578. Come to my gear fortress. I'll be waiting for you. Gear fortress? That's all we needed. I'm heading out, Dr. Light. It's time to finish this. Good luck, Mega Man. It's up to you to stop Dr. Wily. Yes, sir. You can do it, Mega Man! Mega, be careful out there. Okay. No niin, mitäs kaikkea missasi? The reactor's running unusually well today. Okay, Mega. Täällä ei varmaan mitään. Ei. Joo, se on sitten Dr. Wily. Koska itse asiassa tallentaa, olisi pitänyt aiemminkin tallentaa siltä varalta, että tiedä, peli krässää tai jotain. Sitten olisi vaan pitänyt jatkaa niin tuolla normisavillä. Mut joo, näitä Wily Stageja mä en oikein pelannut. Ja vaan sen takia, kun on sen verran rasittavia. Etenkin, sanotaanko eka bossi, mikä tulee kohta, niin oikein paljon huvittaa pelata näitä. Et enemmän noita kenttiä on tullut pelattua ja grindattua poltteja. Nytkin näki miten hyvin niitä poltteja on kertynyt taas, niin mut joo, heti tälleen spoilerina, ettei oo toista Fortressia. Tässä on kaikki mitä on enää pelistä jäljellä. Että siinä mielessä on todella lyhkäni. The reactor's running unusually. Okay, Mega. Yo, Mega! Can I interest you? Piti vielä tarkistaa, ettei oo mitään tavaroita. Ready! Yeah! Thank you.
ihan tää kunnolla energiaa. Ihan periaatteessa en tee tuota puzzlea. Ja sitten tämä kaikkien rakastava ja vihaava paskia nyt tänään. Arvakkaa miten pitkä tossakin meni, että kun me kokeilin kaikki aseet täysin, että mikään ei tehon tohon, niin tietysti että se on se ase, jossa menee niin pitkään räjähtäessä, jonka löysin myös myöhemmin, että sä voit ihan räjäyttää sen.
Niin tietysti vähän meni hermoja tuohon Yellow Deviliin. Ja mut. Et nyt kuitenkaan loppupelissä niin pahat, jolla on niin vähän tota patterin ei tossa kuitenkaan. Ja kikkaili, kun mä tajusin, että mä saan tosta yhdessä saavutu. Ah!
Ihme pitkälle onnistuu väistämään jotain lasereita. Katso vähän hitaampi sitten. Tai sitten mulla on vaan vähän paremmat refleksit tällä hetkellä. Paha mennä sanomaan. Joo, sellainen taso. Että sinäpä sitten olikin ne tasot, että nyt tulee heti boss rassi seuraavaksi. The reactor's running unusually. Okay, Mega. What'll... Are you sure? Todennäköisesti saa näitä vielä, mutta totta en saa. Ja täälläkään ei oo mitään. Eteenpäin. Me muistakin, että ei tässä kovin pitkää kenttää voinut enää olla. Come on in, the ass is fine. I'll melt you to the last vote. Yeah. On pitänyt kokeilla, mitä se happo tekee, kun joku saavutus, joka sanoo. Miten se oli jotain happo vastaa happoa tota vastaavan. Never thought you'd make it this far. I'll drop you like a ton of bricks. Take this! It's showtime! You're skating on thin ice. Dodge if you can. Elegance! Dodge if you can. Elegance! Speed here! Gorgeous! The last. Damn. Kai se on vaan fyysisesti näkemällä vähän vaikea erottaa, milloin niitä loppuu se immuniteetti, kun täällä on niin paljon näitä hohtavia valoja. Ton takia tuo inhottava ase käyttää tää Torchmania, että noin kulmat on välillä sellaisia, että ne vauhdissa tuntuu unohtumaan niin helposti. Let's get high.
Scramble, tumble, tumble! Hi! Don't move! And four! Spike, spike, spike! Power gear! There's no escape! Slam attack! There's no escape! Impact! Don't move! Ja hyvä Mikki, tossa oletin, täällä tulee vielä bossi, varmaan kuvailimme siinä tätä, sitten, se vaan loppui siihen. Vähän harmillista sinällään. Joo, tiedän, onko täällä mitään, ei, mikä yllätys. Mut joo, se on jo vika kenttä. Okei, mä en aiemmin tajunnut tätäkään taas, mutta okei, jos nuo kapsuleita, missä sä asensit, niin ne power-upit. Miten osa noista bosseista mahtuu tyyliin Impact Man, Bounce Man? Saatanko noin pikkasen ahtaita koppea? Show yourself, Wily! I won't let you get away with all this! Mitenkäs tää olikaan heikko, mä en muista. Strap you piece by piece! Speed up! Vau, se määrä, miten me otin osumia, niin kiesys, miten vähän me oikeesti damakea otin sitten. This is just the beginning! Tää kattoo sitä, pitää vaikkimalla vielä jossain vaiheessa pelata. Ready to give up?
Hetken aikaa meni muistaa, mikä tämä heikkous on. Sille, se on joku ase, millä on niin inhottava osuus. Aa. Give up, Wily! You leave me no choice. Time for plan B! Spare me! I'm a helpless old man! Mercy, Mega Man! Enough! You can't fool me that easily! Hey, miten vitussa Wily teki speedgearin? But don't act so cocky. I didn't lose to you. I lost to my own technology, my double gear. I'm the greatest. I'm a genius. My, my. Will you never learn from your mistakes? Light! What are you doing here? You plagiarist! Open your eyes, Wily. Look at Mega Man. And tell me what you see. All I see is the instrument of my downfall. Mega Man wields tremendous power, but he has the intelligence to use it wisely. He's your vision and mine combined. If our ideas, our gears, could mesh together, Mega Man would be the result. We achieve this together. It's not too late, Albert. Atone for your crimes, and join me again. Silence! My plans have only just begun, you fool! And I won't stop until I see both of you kneeling before me in utter defeat! Hold it, Wily! Remember this! Dr. Wily always strikes again! Farewell! Wily! Anteeksi, että me kusi sun nilkkojen koulussa. Ollaan kavereita tämän 30 vuoden jälkeen. Tai miten liian pitkä ollutkaan. Doctor, the fortress is collapsing! Ah! I've been searching all over the place for you! Ah, Otto! Did you succeed? All good, Doc! But if you don't mind my saying so, I think it's about time we blew this joint! Dr. Light? Follow me! Et joo, se olisi vähän niinku siinä sitten peli jo. Että siinä nyt ei mennytkään niin pitkään kuin me oletin. Mutta ei hätää vielä, tässä on perinteiseen Megaman tyyliin. Meillä on vielä galleria kahottavana. Sinällään sielläkään sitten kuitenkaan mitään ihmeellistä näin spoilerin heti ollutkaan, mutta ainakin niin jotain kahottavaa löytyy. Tätä ei voinut, joo okei, tätä ei voinut ohjata. Olisi vähän eka kerran kun näin tämän, niin ajattelin, että tämä voisi olla samainen kuin Mega Man 8 se. Mikä sen tonkaan se autoscrollers muppi siinä, että. Mut ei voinut olla. Mut joo, tää ois niinku sillä selvä, että nyt ois niinku tälleen. Mä en tuota lentokonetta mä en nähnykään. Niin, se ois nyt niinku vähän niinku klassinen Mega Man pelisarja käyty, että tässä nyt on vielä kuitenkin se, että on toi Megaman&Bass, mitä mä en oo pelannut, että kun siinäkin on sitten se, että ensinnäkin se on aika hankala, kun sitä ei niinku julkaistu. Se julkaistiin, olkaa se niin, että Japanissa Super Nintendolle, mutta sitten se on, olkaa se Game Boy Advancelle. Se voisi tehdä järkeä siinä aikajanalla. Tai jollekin SPlle. Mä en muista mikä Game Boy se olikaan sitten. Ei se tainnut DSlle kuitenkaan olla. Niin, että se on vähän hankalempi löytää. Ja just se idea siinä, että onko se niinku, kuuluuko se siihen klassiseen sarjaan, että se kai uskoisin, että on, koska se niinku perustuu tähän samaan aikajanaan. Mutta sitten taas siinä, että no perustuu, onko Mega Man Soccer sitten klassinen peli, koska sekin perustuu sitten tohon aikajanaan. Kuuluuko niinku klassiseen sarjaan Game Boy-pelit, niinku Mega Man 1, onko se niinku vitoseen roomalaisilla numeroilla. Koska sitten se Mega Man 5 on ihan eri peli, että se ei liity enää tähän mitenkään.
sieltä tuli niinku kuten kaikkien suosikki Uranus ja niin edespäin. Yksi mikä tässä on vähän harmittava, että ne niinku tässä nimeää näitä vihollisia. Ne vaan näyttää vähän missattu opportunity. Mut muuten tässä nyt on, mitäköhän minä nyt sanoisin. Pamman 10 tuntia tämän jälkeen tulee täyttymään tässä pelissä, että yllättävän hyvin on tykännyt kuitenkin, että et sanoisin, että kyllä tämä helposti menee niinku mulla periaatteessa ei ole mitään listaa, pitäis vaan tehdä semmonenkin joskus, mut sanoisin, että menee helposti siihen niinku alkuperäisistä kakkonen-kutosen niinku sinne niitten kärkeen sieltä helposti, tai siis niinku niitten kanssa kärkeen, että ykkösestä mulla on vieläkin semmonen, koska se on vaan niin vanha peli tietysti, että siinä on se omat ongelmansa, niin se tippuu niin alas, että siihen ei ole niin mukava palata. Sitten 9 on ollut semmonen, että siinä niinku ollut just tavallaan lähettiin omasta mielestä vähän väärään suuntaan, että tietysti mä oon niinku enemmän puhunut näistä niissäkin. Ja sitten 10 tietysti, kun ne lisäsi niinku Protomanian Bassin, niin sinällään sitten ihan vähän erilaista pelattavaa siinä kuitenkin. Ja sitten tietysti kun on pelannut niitä, mitäs ne nyt olkaa, kuitenkin niitä remake-paketteja, mitkä on Steamissa, mitkä minäkin pelasin, että siinä sitten oli näitä kaikki arcade-moodeja ja muuta tollasta, oli niitä haasteita sellaisia, niin tässäkin on vähän samantyylisiä, mutta tässä ne ei ole niin mielenkiintoisia, että niitä uudestaan, jaksa se on käytössä, sulla on pelaa tämä kenttä nopeasti, mahdollisimman vähän hyppymäärällä, mahdollisimman vähän käyttämään asetta, kerää kolikoita, kerää ilmapalloja, kerää pisteitä, niin kuin siinä on niin paljon kaikkea tuollaista samaa kenttää, vähän eri säännöillä, niin ei vaan niin pitkään pelattoutta tuu. Et siinä on vähän, ja sitten just tämän, niin kuin yhden tarinassaan, niin kuin vähän puhuinkin, että just se, että mihin tämä niin kuin sijoittuu tässä aikajanassa. Koska tässä pelissä ei ole Bassia, Protomanista mitään mainintaa. Mutta tässä on kuitenkin on menty sille, että ne on ennen olleet kuitenkin ollut, että on tapahtunut tätä asiaa. Et siinä mielessä vähän paha sanoa. Et niinku, jatkuuko tää 10 suoraan? En usko. Et mun veikkaus voisi olla, että tää on jotain niinku just klassisen ja 7 niinku väliin sijoittuva peli periaatteessa. Mut just tälleen, että tässä on paljon enemmänkin, tää on semmonen mitä jos sarja, jos tälleen suoraan sanoo, että vähän niinku oma spinni tulossa. Et me ei veikka, että varmaan siinä just on se, että näitä pelejä ei voi kai todennäköisesti, tai ihan puhdas veikkaus. Mut niitä ei niinku voida tehdä samaa tavalla niinku Super tai Paper Mario-sarjassa, et voi mitään uutta semmoista continuationia tehdä enää. Et niinku se Megaman-sarja on päättynyt jo. Et niinku sen takia se on tämmönen just välimaastossa. Mut sitten taas niinku miettii, no suurin osa Megaman-peleistä kuitenkin on semmoisia, että ne on one-off-asioita. Niinku ne ei koskaan niinku referoi aiempiin tapahtumiin lukuottamatta failitaisteluita. Ja oliko se nyt 10 kohdalla, kun se nyt oli, kun tuli se vitsi, että Russ tulee ja näyttäisi, että sä oot näin monesti antanut armoa, anellut armoa, että hei, jotain rajaa tuolla sun anomiselle nyt. Et just tässä, että se on enemmänkin, että tässä niinku tehtiin tämmönen kimikki, the double gear-systeemi. Et vähän niinku sen ympärille, että onko niinku idea, että onko joskus tulossa sitten joku peli. Ja peikkaus, että tää systeemi ei tuu takas kuitenkaan. Koska tää sitten pistää mieleen idean tässä, että no Megamanilla on tämmönen power gear-systeemi, joka käytössä niinku antaa siellä loputtomasti varaa pysäyttää aikaa. Right on time, Mega. Ja sitten niinku käytössä, en tiedä tuplaako vai triplaako se sen voimansa sitten siinä. Niin se idea siinä, että no miten toi sitten jatkumuuden kannalta olisi. Mut en tiedä.
At the rate we're going, we should have all 8 robots back on their feet by dinner time. Doctor, did you install Mega's double gear system into Otto? I did. I'll remove it later, of course, just as soon as Otto's done working. So this is why you came all the way to the Gear Fortress? Yes. We were able to recover all their primary components, so they should be just like new. It would be a shame to let their talents go to waste when there's still so much good they can do. Isn't this great, Mega? You bet. Otto, you're slowing down. Why don't you pick up the pace? If I go any faster, you'll be picking up my pieces. Musta tuntuu, että se laitti haluun mennä sinne linnaan sen takia, että se keräisi nuo robottinsa, vaan sen takia, koska se katuu kohtelua vaille ja yritti saada sillä sitten parannusta omaan suhteeseen, ettei tarvitsisi murehtia siitä. Hirveätä psykologista sodankäyntiin. 2 tuntia vähän alle. Not bad, not bad. Tää on aina myös innoittava, että tää aina lähtee toi katsiini pelaamaan. Joo, minä näytän nyt tässä. Kultainen tähti. Vamma eri vaikeustasolla eri tähtimerkinnät vois veikata. Mut joo, näitä pystyy sitten niinku ihan kasuaalisti pelaamaan ilman mitään ongelmaa. Silleen, miten paljon me käytiin näitä? Me käytiin ehkä pari energiatankki. Me kuoli ehkä pari kertaa. Mut tämä 11 tonni. Tällä sitten on ihan mukava ollut pelata. Loputtomasti. Gearin käyttö ja sitten noita vepoenergiaa. Ja sitten just tosiaankin tätä puuttuu. Mitäs tätä puuttuukaan? Okay, Mega. What'll it be? Tästä puuttuu se Spike Trap suoja, mikä Spike Protection sen tuli, ettei kuole instantly. Sitten kuulantti, mikä vähentää sitä, onkohan sen sitä käyttöaikaa, että se voit paljon pidempään käyttää näitä Power Speed Gearia, mutta sieltä se käytäisi nopeammin saa tänne. Sitten tulee, että enemmän energiakapseleita, enemmän HP-kapseleita, mä en muista kummin perin se oli. Ne energiakapselit tuli, kun se käytit, mikä vieläkään ymmärrä, että pitikö sun käyttää niin kaikki ase-energiat loppuun niin 20 kertaa. Mutta jostain syystä mä en onnistu sitä tekemään vielä edes normitallennuksessa. Ja sitten, että sä sait game overita tarpeeksi, niin sulle tuli tuo noin HP-pellettä ja tippuu enemmän. Mä en muista, mitä nää oli. No, se selviää nopeasti, kun kahotaan tosta overaitataan. Otetaan toi. The reactor's running unusually. Okay, Mega. Et siinä tosiaankin PS Protector, se se on. Yo, Mega. Can I interest you in some niin joo, tämä boost gear, niin että siis saat speed gearissä liikuttuu normaalin nopeudella ihan kätevä sinällään, ettei huomaa enää eroa. Ja sitten niin Power Shield ottaa vähemmän pushbackia, kun damage ottaa. Kai mä en sitten mua tönitty niin paljon, että se olisi unlockannut. Et mä en oo täälläkään unlockannut näitä vielä. Mut joo. Täälläkin kun niin vähän. Päätäänpäs tonne menuun. Kaata, että me tallenna oikein päälle. Ja sitten täällä on just extra modit, niin täällä niinku on näitä Time Attack, Jump Save, Buster, Score Attack, Paloivas, Medan Collector. Tää Playground on aina mielenkiintoa, täällä on vähän tämmösiä erilaisia kikkakolmosia, mini-bossifightteja, bossifightteja, aina bossia, toinen mitään täysin siinä vaiheessa, että ihme kun ei ole kapsuleja eri, niin sille, että molemmat pitää pelata. Sitten on Boss Rush,
Okei, boss rush, sun saat yhden hiili. Tässä siis saa hiileä ollenkaan, että sun pitää yhdellä elämällä vetää koko höskän läpi. Ja niillä taitaa olla vaikeampia vielä kaiken lisäksi. Ja sitten tämä kirottu homma, missä niinku yhdellä elämää pitää mahdollisimman pitkälle päästä. Että on käytössä semmonen ultra remix, mikä niissä muissa ollut. Mulla on varmaan 10 asti päässyt edes. Ja siellä sitten tuli Yellow Devil ja siinä sitten se käytössä vaan heitti palikalla minua, sillä selvä. En tuu pelaamaan. Sen verran rasittava on kyllä. Mut täällä on vielä galleria. Täällä nyt ei oo oikein mitään concept artia, oikein muuta tapaa. Edes kerron näiden heikkouksia, kasvan kertoo mitä nää on ja niiden, mistä niitä löytää. Et näissä nyt ei kuitenkaan mitään semmoista erilaista oo. Et muutama luku ottaa, mutta sitten loppupäähän riittyen niin on, jotka on et sentään nää animoituja. Mutta että mä en voi liikuttaa näitä, mä en voi katsoa näitä paremmin. Et käytössä vaan skimmata niitä läpi, että ainakin on paljon uusia uniikkeja vihollisia, että tai sanon uusia ja uusia samalla kun tulee näitä, mistä lähtien näitä on tullut ykkösestä. Ja sitten tämmösiä peruskimikkivihollisia, joita vaan löytyy muutamista paikoista. Ride or cake. Sitten ehkä kahto, niin näitäkin oli, että ne, onko nyt tyyli vitosesta, kunhan näitä rupesi ekan kerran tulemaan kutosessa. Vanha kunnon Sniper Joe. Onko sitten mitään? Ei varmaan oikein joo. Niin, tässä on aina mainita Protomanista. Niinku, siinä on kaikki. Ja sitten jos tämmösiä kenttäkimikkejä. Näin sieltä attackerit tuntuu, että näillä on paljon enemmän HP:tä kuin aiemmissa peleissä. Että yleensä kun ne kääntyy ja selkää ampuu, niin on yhdellä powershotilla saanut alas, mutta nää ottaa enemmän kuin näkyn. Ja sitten on eri värisiä. Ja sitten tämmösiä ikkunapesuharjuja täällä. Mut joo. Lumihiutaleita vaan joutsenta, joka tiputtaa jääpalloja. Niinku... sillä oli piikkikengät, joo. Just et niinku täällä on paljon. Hot plates of boiled water. Safe to ride when switch off. Joo, en ehkä kuitenkaan haluaisi ratsastaa jolla saamari. Punsen polttimella saamari. Tuollakin makkarat paistus nopeasti. Noikin on klassikoita. Tää pöllö on ihan tyylikäs idea silleen. Vähän tuolla niinku toteemi paalu pöllö, joka on kuitenkin myös lanterni. Ja sitten tää samari. Hotpot. Ja siellä, me alkuun luin, että se on jänis, mutta se onkin samari peruna siellä sisällä. Täällä sitten muuta. Näitäkään mä en oo koskaan nähnyt, koska se bossimme on tuhonnut niin nopeesti. Ykkösen vihollista. Ja sitten ihan näitä. Ja sitten on tietysti tää Impact Man ihessä, että se niinku mielenkiintoinen siinä mielessä, se niinku jakautuu kolmeen tämmöseen. Mitä nää sanoo niinku? Jotain poria nää nyt kai, tai se on Jackhammerit tai jotain sellaisia. Se mumma Impact Manissa sanoo sitten erikseen siitä, että mistä ne on tehty. Mut kuitenkin. Okei, just että nää vihollisilla on just semmoista, että paljon erikoisia.
Kattokaa nyt, miten mahtava tää on. Dread Spark. Jotenkin vaan niin tyylikäs. Oh, unintended look of Reggae Master. Huh. Mielenkiintoisia nää tekstit. Samari. Teollisuuspesuria. Tätä mä en oikein ymmärtänyt, että... niinku museo-exhibit, niinku... ei se kenttä oikein loppupelissä museota vaikuttanut. En tiedä. Niin ja tämä sitten mukava tämmönen vähän... pyromasokismia täällä, että... tehdään robotti, jonka sä tarkoituksella poltat ja poltat. Että sä voit näyttää leiriläisillä, miten kalkkuna paistetaan elävänä. Niinku, what? Ja sitten tämmönen hirveä iso homma kaivinkonetta käyttää. Et mielenkiintoinen semmonen idea just siinä, että veteraanityöntekijät, et, eli käytössä robotit niinku, pystyvät työskentelemään tarpeeksi, niin saa uuden statuksen. Missä se nyt olikaan, me juteltiin just siitä, että miten niinku robottien ikä, niin se on just kaverin streamissä, summon streamissä, niin puhuttiin sitä, että miten niinku robotti on niinku, voidaan määritellä vanhaksi ja nuoreksi robotiksi. Niin se idea siinä, että just, että robotti kykenee niinku oppimaan asioita, että se niinku oppii. Että se idea siinä, miten meillä nykyään niinku ajatellaan robotiikka, on se, että sillä annetaan ohje ja se tekee vaan sitä, vain sitä asiaa, ettei se sen enempää. Nyt se on enemmänkin tätä Pokemon. Robotiikka-moraalisuutta sitten kuitenkin. Mut joo. Siinä on niinku viholliset ja minibossitkin ja sitten yhden robottimasterit. Että näillä on iso kasa voice clippejä, mutta minitä rupee nyt pelaamaan tässä kaikki läpikäymään. Mut just, että siinä oikein kerrotaan vähän, että mitä ne tekee, miten ne käyttää vapaa-aikaansa. Tässä on vähän enemmän kerrotaan kuin normaalisti kuitenkin. Et just kerrotaan niistä luonnetta ja muuta. Ja just sitä, että paljon Impactmanin kanssa tekee töitä ja sitten niinku idea siinä, että ne menee öljypaariin. Just semmonen perinteinen, että roboteillakin löytyy alkoholismia. Jei. Mut joo. Sitä ei mennyt koskaan ajatellakaan, kun sanoit, että sillä tulee niinku virhe, jos se liikaa energiaa, että räjähtääkö sen noin fyysit, kun se voitat sen. Niin ja sitten yksi tietysti, mikä kertoo, niin se myös kertoo, kuka on tehnyt nämä robotit aina tuolla alhaalla. Että jotkut on jossain määrin tuttuja, jotkut ei. Et mikä sinällään mielenkiintoista, että... sanokohan lait jossain vaiheessa My Robots tai jotain, mutta idea siinä, että enää sun tekemiä robotteja. Että on enemmänkin just semmoista niinku Megaman kutosessa, kun ne tehtiin niinku oli se robottiturnoissa vähän ympäri maailmaa. Että tavallaan tässä kuitenkin luodaan sitten maailmaa ympärissä. Ja just se, että teemapuistossa kukkamaa. Me tarvitaan sinne lisää räjähdyksiä. Ja just se, että kirjoittaa kolumnille. Niin... kavaa nyt elettiin robotiikka-aikaa, eikä ne kirjoittele sieltä kolumea samari. Minä olen asiantuntija, olen tätä mieltä tästä asiasta. Palaan ensi viikolla kertomaan mielipiteeni toisesta asiasta, josta olen nyt asiantuntija. Mut joo. Just pahemmin. Just tälleen taas yksi tiedemies. Tässä tulee enemmän joku Crash-vihollinen kyllä mieleen tai bossityyli, että... pähkän nitro tulee mieleen. Ihan väriskaalan takia. Ja just se idea siinä, että... haluun nähdä, että tää kemikaali on kaikki kunnossa, että siinä on kohillaan, niin mä hyppään tonne rikkihappoon. Katsotaan miten käy. Ja siitä tulee happomeri, happomerenneitoni, tai mermään, merenmies.
ei oikein kovin hyvä lempinimi ole, kun miettii hapon toistakin merkitystä. Ja sitten just se idea siinä, että niinku miten idea siinä, että miten niinku nämä robotiikat on vapaat ajattelevia henkilöitä, se idea siinä, että näkee ensimmäistä kertaa elämässä jotain luistelua TV:ssä ja siitä sitten inspiroituu. Lähtee muokkaamaan kehoa, että pystyy niinku tekemään. Mainittiinko se tässä seuraavassa? Joo, että sillä on niinku paljon niinku semmonen tougher, en tiedä, rankemman, kovemman näköinen. Se on vähän vaikea sana suomentaa järkevästi tilannekontekstiin. Mut just modifoinut itseään. Mikä ettei. Ihan mielenkiintoinen konsepti. Porukka oli sitä mieltä, että tästä olisi saanut naispuolisen robottimasterin tehty, mutta se on just siinä, että nämä on robotteja, ei niillä ole sukupuolta. Että älkää tapelko tollasesta, joko. Mut joo, just tätä sitten taas tälleen. Miten pitkälle me voidaan viedä tätä robottia kuitenkaan, ettei tästä rupee tulemaan liian stereotyyppistä hahmoa. En tiedä. Mut se on kumma, että se on yleensä nää tulityypit, joissa on vähän semmoista kyseenalaista. tässä on hyvä toi viimeinen paragrafi, että he once tried training by standing under the raging water pool. The subsequent repairs took 3 months. Just se idea sitten aina joku martial artistit niin menee treenaamaan ja istumaan vesiputouksen alle ja rentoutumaan. Niin voi olla tämmöselle liekkeä syöksevälle robotille vähän rankempaa. No niin, tässä on his body is made up 3 independent pile drivers. Joo, eli se on niinku pile driver. En koskaan muista mikä se on. Mut kuitenkin se sana oli. Kuichiro, Kuichiro ja Kuisapuro. Just push through. Ja sitten se kertoo miten niinku ne ottaa haltuun ne aina vaihtelevasti ja muuta. Ja sitten täällä hirveetä syrjintää keskimmäiseen lapseen, että se ei tee mitään, siihen ei voi luottaa. Niinku just tämmöistä mie eka kertoi, anteeksi, mitä vittuu? Onko tää joku kulttuuriero vai mitä, että yleensä just siinä, että täällä kuitenkin Suomessa se idea, että palkata aina se keskimmäinen lapsi, että se on kuitenkin tottunut tekemään töitä yksin. Se ei kerää mitään huomiota. Se ei odota, että sitä kohdeltaisiin niinku mitenkään erikoisella tavalla. Että tyhmätä kun se kuulostaakin, mutta just mielenkiintoista. Ja sitten jos täällä, että... Ja sitten törmää tyyppeihin vahingossa. Ja hopsaa sais. It's boxing with trampolines. Kuulostaa niin Samari Hazardilta. Nyrkkeilyä trampoliineissa. Tosin meidän mielellään kahtosi sellaista. Ja tämä palikka. Ja tämä on 3. versio. Omituista kyllä vasta. Mutta tämä on niinku siihen nähden, että niitä on ollut Blob Devileitä ja muuta. Että ne ei ole suoranaisesti ollut oikeita Yellow Devileitä. Että ykkösessä tuli eka. Kolmosessa tuli se toinen. Ja sitten tämä on vasta 3. versio tätä. Mut just tää toinen täällä, just että vaikka sen keho olisi iso, että powerkin olisi sillä sopiva, mutta even Wiley has to struggle with budget issues. Wileylla on rahaongelmia. Ja mistäs me mentiinkään sinne sen fortressiin? Silleen sillä on vaan isoja metallirattaita, mitkä ei tee paskaakaan siellä. Ehkä vähän pröytyy sun rahojasi paremmin jatkossa. Mut just teidän, mistä Wiley saa rahansa tähän? Et kuitenkin yleensä niinku monissa niinku just vanha usein sanoo se, mikä se nyt olkaa, Super Fighting Robot Megaman sarja, se vanha kasarin ysärin vaihteen, niin Amerikan Japanin animaatiosarja, niin siinä kuitenkin ne väliä niinku ryösti kultaa ja tollasia, mistä ne saa sitä rahaa. Et onko niillä joku valtion takama tuki vai mikä saa, että EU-tuki, että no niin, se edistet tätä robotiikkaa.
No varmaan se on jotkut robotiikan tukijat maksaa sitten. Mut joo, tää on melko varma, että jos on vähän samantyylinen. Onko se vitosessa, joka piti olla Gyromanilla? Ainakin toi muoto on semmonen, että se vähän tutu oloinen. Mut joo. Ja sitten taas, että miten paljon siinä aikaa tulisi tehdä, niin se vaan teki vaan yhden. Sitten on Wily Machine, oikein mitään, valtava drone, joka millään saamarin logiikalla ei pitäisi lentää, mutta siellä lennät lentävällä, mikäli onkaan saucer, niin mikä ettei. Like numbers 1-10. Et respekti siitä, että te keksitte näitä koneita, missä pitää olla iso kallo edessäni. Niin. Mut joo. Just tää. Mutta vaikka ne ohjuspatterit osoittaakin taaksepäin, niin se ei tarkoita, että se olisi virhe. Wily vaan haluaa antaa enemmän aikaa lähestyä hitaasti, että se kuolet pelossa tai mitä lint onkaan, tälle karkeasti käännettynä. Mut toi käy silmiin niin innoittavasti toi liike jostain syystä. Että varmaan se, että nuo niinku pyörii niin eri tahti, ettei niitten pitäisi pyöriä, en tiedä. Mut joo, täällä oikein mitään loppupelissä niin rasittava on kuin eräässä pelissä tää. Mut siinäpä oli sitten galleri, ettei concept artia tai mitään concept drawingia kentistä tai muuta. Se niinku oli siinä sitten. Hei, tää meni yllättävän nopeasti, että vammaa, tähän on ihan hyvä lopetella, että kiitoksia kattelusta ja niin edespäin ja pahemmin muuta sitten ehkä jossain vaiheessa Megaman X-sarjaa sitten. Siitäpä se sitten jatkuu ja selviää. Morjes.